Omakotitalon rakentaminen on työläs ja monimutkainen prosessi. Tässä videosarjassa rakennetaan minulle taloa, jonka edistymistä Gramo haluaisi tulla seuraamaan. Tulkaa tekin. Tervetuloa mukaan. Ennen ojan täyttämistä kokonaan me lähdettiin vetää sähkökaapelia tontin rajalta rakennuspaikalle, eli niin sanottua talokaapelia. Meille tulee sähkölle jakokaappi tontin rajalle, mistä kaapeli sitten vedetään ulkona sijaitsevaan sähköpääkeskukseen. Sähköyhtiö vetää jakokaapin tontin rajalle maksuun vastaan. Tuosta tilausprosessista on tarkempi kuvaus jaksossa 3. Vaikka jakokaappi ei vielä oiskaa tontin rajalla, niin talokaapelin voi jo vetää valmiiksi. Suositus on, että kaapeli vedetään vähintään 70 sentin syvyyteen maahan. Tämä ei kuitenkaan ole määräys, vaan suositus, eli periaatteessa omalle pihalle voi laittaa kaapelin mihin syvyyteen haluaa. Talokaapelin koon saa tietoa sähkösuunnittelijalta tai sitten sähköyhtiöltä. Meillä tuo kaapeli oli tämmöinen kuin AXMK 4x35. Toi talokaapeli on jo lähtökohtaisesti tarkoitettu maahan, eli ei ole välttämätöntä laittaa kaapeliin suojaputkeen, jos maa-aine ei sisällä esimerkiksi teräviä kiviä. Toisaalta itse en kyllä suosittelisi säästämään tässä kohtaa, koska nuo säästöt suhteessa tuohon riskiin, että se kaapeli hajoaa, on aika mitätön. Lisäksi noille kaapeleille kaivettujen kuoppien täytössä voi esimerkiksi kaivinkoneen kauha osua vahingossa siihen kaapeliin, jolloin on hyvä, että kaapelilla on ylimääräinen suoja ympärillä. Nimimerkillä kokemusta on. Toki tuon suojaputken pujottaminen on aika työlästä hommaa, varsinkin jos matka on pitkä, kuten meillä oli. Kannattaa valita semmoinen suojaputki, missä on vetonaru sisällä, muuten toi pujottaminen on todella hankala. Toinen vaihtoehto on käyttää niin isoa suojaputkea, että kaapeli on helppo työntää sen sisään. Alkumatka oli melkein pelkästään ojaa, mitä piti täyttää. Sähkön vetäminen rakennuspaikalle helpottui tämän takia huomattavasti, koska me ei tarvinnut viskata kuin sähköjohto ojaa ja täyttää se sitten myöhemmin. Loppumatkasta jouduttiin kuitenkin kaivaa sähköjohdolle uraa, mitä pitkin sähköjohto sitten vietiin rakennuspaikalle. Me tehtiin tätä kaivamista silleen, että me laitettiin sähköjohtoa sitä mukaan uraan, kun sitä tehtiin, ja täytettiin uraa heti, kun saatiin sähköjohtoa muutama metri eteenpäin. Näin me ei tarvinnut ajaa kaivinkoneella edestakaisin. Sähkökaapelin päälle tulee laittaa varoitusnauha noin 30 sentin syvyyteen. Sen varoitusnauhan tarkoituksena on tietysti varoittaa tulevia kaivajia sähkökaapelin sijainnista. Tässä kohtaa voi vetää myös telekaapelin talolle, mikäli semmoisen sitten sinne haluaa. Me itse todettiin, että langat on 4G-5G-yhteys riittää, joten ei lähdetty vetämään sitä telekaapeliä. Mikäli toi talokaapeli vedetään maatöiden alkuvaiheessa rakennuspaikan lähelle, niin kannattaa jättää se alkuun vähän kauemmaksi niistä pohjatöistä, että se ei ole koko ajan siellä tiellä. Kun maatyöt edistyy, niin sitten talon paikka alkaa hahmottua vähän tarkemmin ja voidaan sitten vetää noin muutkin tonttisähköt. Sähköpääkeskus saa virtansa talokaapelista. Ryhmäkeskus saa puolestaan sähkönsä sähköpääkeskuksesta.
Näin ollen tarvitaan syöttökaapeli näiden keskusten väliin. Toi sähköpääkeskus on ulkona, että pelastusviranomaiset pääsee siihen käsiksi tarvittaessa. Ryhmäkeskus on puolestaan talon sisällä esimerkiksi teknisessä tilassa, josta sitten kaikki talon sisälle tulevat sähköt vedetään. Tuon syöttökaapelin koon saa sähkösuunnittelijalta. Meillä toi kaapeli oli MCMK 4x10+10. Talokaapelin ja syöttökaapelin lisäksi tarvitaan maadoituskaapeli. Tuon maadoituskaapelin voi toteuttaa eri tavoilla, esimerkiksi lenkillä, tai sitten vedettynä talon ympäri, tai sitten kiinnittämällä anturoiden raudutukseen. Me tehtiin sekä toi 20 metrin lenkki, että sitten toi anturoihin kiinnitys. Tuon maadoituksen tärkeimpänä tehtävänä on estää vikavirtatilanteessa kosketusjännitteen muodostumiseen, eli ettei sähköjännite purkaannu esimerkiksi ihmiseen vikatilanteessa. Pihavaloja varten kannattaa puolestaan tehdä muutama veto ryhmäkeskukselta valmiiksi, vaikka akuuttia tarvetta ei niille oiskaan. Yleensä käytetään MCMK 4x1.5+1.5 tai MCMK 4x2.5+2.5 kaapelia. Etenkin pitkissä vedoissa kannattaa käyttää tuota paksumpaa 2.5 kaapelia, koska sähkövastus nousee huomattavasti pitkissä vedoissa. Käytännössä sähkövarauksen tekeminen on lähes ilmasta, joten tässäkään ei kannata säästellä. Jälkikäteen vetoja on vaikea tehdä, koska anturan alta ei voi enää vetää mitään, kun anturat on valettu paikoille. Putkia voi vetää myös tyhjänä, jos ei halua investoida vielä kaapeleihin. Esimerkiksi lisärakennuksen tekeminen jälkikäteen on paljon helpompaa, kun keskukselta on tehty jo varaus valmiiksi. Mikäli taloon tulee paineviemäri, kuten meillä, tulee paineviemärin pumpulle vetää yksi kaapeli ja toinen kaapeli pumpun ohjausyksikölle. Kun kaapelit on vedetty ja maatyöt on siinä pisteessä, että pääkeskus ei ole koko ajan edessä, niin voidaan pääkeskus yhdistää talokaapeliin. On melko tyypillistä, että toi pääkeskus laitetaan lavalle pystyyn työmaan alussa, jotta voidaan sitten tarvittaessa siirtää sitä pois edestä. Talokaapelin kiinnityksen sähköpääkeskukseen tekee sähköurakoitsija. Sähköt ei kuitenkaan toimi vielä tässä vaiheessa, vaikka kaapeli olisikin kiinni jo pääkeskuksessa. Tontin rajalle on saatettu tuoda jo jakokaappikin. Jotta sähköpääkeskukseen saadaan sähkö, tulee sähköurakoitsijan täyttää sähköyhtiöiden lappu, missä varmistetaan, että kaapeli on kiinnitetty sähköpääkeskukseen asianmukaisesti. Käytännössä siis tilataan sähkömittari sähköyhtiöltä. Lopulta sähköyhtiön urakoitsija tulee kiinnittämään sähkökaapelin jakokaappiin ja asentaa sähkömittarin sähköpääkeskukseen, jonka jälkeen sähkö toimii. Sen jälkeen, kun meidän sähköurakoitsija oli tehnyt ton hakemuksen, niin kesti noin kuukausi, että sähköyhtiön edustaja tuli sitten asentamaan sähkömittari. Eli lyhyesti yhteen vetäen, talokaapeli vedetään tontin rajalta rakennuspaikalle. Tämän jälkeen tehdään kaikki tarvittavat sähkövaraukset ja maadotukset. Tämän jälkeen laitetaan sähköpääkeskus lavalle pystyyn, minkä jälkeen voi tilata sähköurakoitsijan laittamaan talokaapelin sähköpääkeskukseen kiinni. Kun talokaapeli on kiinni sähköpääkeskuksessa ja tontin rajalle on tuotu jakokaappi, voi sähköurakoitsija tilata sähkömittarin sähköyhtiöltä. Kun sähkömittari on asennettu, saadaan vihdoin sähköt rakennuspaikalle.